Joo, päivää kaikille taas pitkästä aikaa. Se on kevät, tai kesä oikeastaan tulossa. Kevättä on tullut. On tässä mukava työviikon jälkeen vähän paistella päivää ja ihmetellä, kuunnella lintujen laulu. Se on aika mennyt jo niin pitkälle, että huomenna olisi aika aloittaa ruohonleikkuut. Mä sain kun sainkin sen ruohonleikkurin kuntoon, eli sehän vaati nokka-akselin vaihon, koska sitä Stigan Brix-rattorista oli mennyt. Se puoli puristi niin kuin edellisessä videolla puhuin ja sehän nostattaa moottorin pöydälle, purattaa öljypohjan pois ja sieltä löytyy se nokka-akseli sitten. Ja puolipuristintahan ei pysty vaihtamaan, jos ei osta uutta nokka-akselia, koska ne on kiinteästi yhdessä toisissa. No, niinhän mä sitten tein. Hompasin uuden nokka-akselin ja vaihon tuossa pajan pöydälle ja pisti, oliko se toissa iltana sen paikalle ja vehkeet rokka. Huomenna näkee sitten kuin hyvin ne rokka. En uskalla sanoa, mutta luotto on kova, niin kuin aina. Ja se rantamökki, mistä mä puhuin, lasitiiliseinä on sillä pystyssä. Toki vielä noin 60% on vasta tehty sitä projektista, koska tässä on ollut niin kuin muitakin kiireitä kuin pelkkä rantamökki, mutta siellähän ei ole oikeastaan mitään muuta kuin mä tein niin kuin sitten sen lasitiiliseinän jälkeen niin kuin tommosen, sinne tuli uusi tiskipöytä, eli me saadaan sinne juokseva vesi sitten tuolla uppopumpulla, millä meillä tulee niinku saunakin vesi. Me pystytään tiskaamaan siellä, laittamaan ruokaa. Toki sillä vedellä ei laiteta ruokaa, mutta me pystytään tiskaamaan ne astiat sitten juoksevalla vedellä. Ja mä modifioin sen tiskipöydän ja me muutettiin vähän kaapijärjestystä siellä tiskipöydän alla. Sinnehän tulee nyt se jääkaappikin sinne tiskipöydän alle, mikä oli aikaisemmin siellä tason päällä. Eli saadaan enemmän laskutilaa sinne. Ja nyt siellä entisessä systeemissä, kun oli ne kaapissa ne kaikki tavarat niissä alakaapeissa, niin nehän on nyt tietysti siellä siirretty pois. Niin meillä on edelleenkin ne tavarat siirretty pois. Eli todennäköisesti, jos me huomenna keretään, niin me laitetaan ne tavarat takaisin kaappiin. Mä ruuvaan ensin kuitenkin se tiskipöydän kiinni, koska mun piti saada emännän varmuus, että no onko se nyt sitten oikeasti oikealla kohdalla, että mä voin ruuvata ne. Hän ei ole edelleenkään käynyt katsomassa, että onko ne niin oikealla kohtaa ne kaapit siihen tiskipöytään nähdä ja miten hän sen järjestyksen haluaa. Mutta se nähtävästi, mä äsken keskusteltiin hänen kanssa siitä asiasta, niin todennäköisesti hän on hyväksynyt sen järjestyksen siellä ja sen systeemin, niin ei muuta kuin huomenna tavarat kaappeihin ja päästään lämmittämään rantasaunaa. Kurjet tuntuu huutavan kurkia tuossa takapellolla. Mä just eilen, eikö se oli toissa ilta, mä laskin 27 kurkea oli siellä vähän päivällisellä ja mä lähdin tänä aamuna töihin, niin oli tuossa 100 metrin päässä tiellä. Mutta mä voisin sanoa, että kesä on tulossa, nyt paistaa aika lämpimästi. Se on perjantai-päivä ja työt on päättynyt ja tässä ihmetellään, että miltä tämä keli näyttää. Vene on tervattu. Pitäisi päästä laskemaan verkkoja. Se viikko sitten tervattiin, niin pitäisi nyt käydä kokeilemassa, että onko se terva ruvennut kuivamaan yhtä. Ainakin tällä kelillä kuiva, kun aurinko paistaa, niin kuin olisi sepään pajassa. Yhtä lämmin meinaa. Edellisellä videolla puhuin niistäkin puun teosta ja tämmöisistä, niin no puut on tehty. Meillä on varmaan 8 vuotta nyt puita tuossa. Meillä on tommonen 20 kuution, noin 20 kuution
puuhäkki, missä on niinku kakkosnerosrunko. Ja se on verkotettu tommosilla betoniraudotuksella. Eli siellä on niinku verkkoseinät. Ne puut pysyy siellä sitten, kun sinne niitä tekee tuolla pilkikoneella. No, syntyi taas idea, niin kuin tässä puhuin, että kun meikäläinen on vähän semmoinen pellepelote, että jotakin koko ajan elää tuolla korviin välissä. Se on ihan hyvä, että jotakin elää. Siis kun mä täytin nyt kuukausi sitten sen, niin kun tästä on jo kuukausi ja viikko, kun mä täytin sen 60, kun edellisellä videolla puhuin siitä, että pari viikkoa vielä 60, no nyt siitä on mennyt jo ihan reilusti aikaa, kun mä täytin sen 60, niin edelleen tuolla jotain korviin välissä pörrää, niin mä lähdin etsimään semmoista niin kuin hirsilatoa, että me tehdään siitä se puuhäkki, tai ei häkki, vaan puuliiteri, mikä niin kuin korvaa tuo häkin. Mä kyselin sitä julkisesti ihan kaikissa noissa Facebookin ryhmissä ja tämmöisissä, että esimerkiksi sitä, että voidaan niinku purkua vastaan käydä hakemassa pois joku vanha lato tai muu vastaava. Niin yksi ilmoitus tai yksi ihminen laittoi viestiä, että no hänellä olisi 10 vuotta sitten purettu joku vanha riihi. Ja laittoi kuviakin siitä, ja mä ajattelin, mä etin semmoista pyörähirsistä, missä on se rako siellä välissä niin kuin valmiina. Mutta sitten mä jäin sitä miettimään, että no hitsi, mähän voidaan niin kuin poistaa yksi hirsi siltä välistä, niin siellähän se rako on sitten jo automaattisesti. No mä laitoin sitten viestiä sille ihmiselle muutaman viikon mietittyänä, että no me voitaisiin niinku vaikka hakupalkkaa vasten hakea se pois. Niin tämä ihminen vastasi sitten, että no hän saa sen myytyä torin kautta. Mutta ok, ei mitään, että no olisiko ollut sama päivä? Mun emäntä oli Facebookissa ja tuli, hän on jossain Uuresten Roskalavalla, niin jäsenenä vai mikä se on, niin sinne tuli ilmoitus, että annetaan 100 vuotta vanha riihi purkupalkkaa vastaan. Se oli tullut 8 minuuttia aikaisemmin ja siinä, että yhteydenotot WhatsAppilla tai soittamalla, niin emäntä huuta kuin syötävä, että mikä sulla on hätänä? Soita äkkiä, soita äkkiä. No minnekin mun pitää soittaa? No kun tämmönen on. Muista, jumalauta, mä soitan samaan tien. Tai en mä soittanut, anteeksi, joo, soitin. No joo, kyllä, joo, mä soitin. Niin mä soitin kaverille, että sulla on tämmönen ilmoitus, että me tullaan hakemaan se. Niin mä en tiennyt minkä näköinen riihi siellä on. Mä sanoin suoraan, että me tullaan hakemaan se, me otetaan. Niin se sitten kysyi, että no milloin sitä olisitte tulossa? Niin mä sanoin, että no vapulta alkaa mulla talvilomaa, että se vappuviikonloppuna. Se oli 2 viikkoa aikaisemmin se ilmoitus, kun mä sanoin, että me otetaan. Niin ei siinä, me lyötiin lukko, että se tulee meille ja se oli hyvä, kun viimeisellä viikolla kaveri vielä kyselee, että niin, että millä sitä olette tulossa, että tässä tiellä on 5 tonnin painorajoitus. Hän varmisti, että me todellakin ollaan tulossa. No ei mitään. Mä sanoin, että mä tuun pakulla ja peräkärryllä. Mulla oli helvetin iso peräkärry, semmonen ihan kunnon kärri perässä, kun se riihi oli 4x6 metriä. Ja se oli muuten ihan tien vieressä. 2 metriä tieltä, niin se riihi oli tien vieressä. Mutta niillä oli vedetty rajat uudestaan, niin se oli jäänyt just niinku naapurin puolelle, niin se oli niinku pakko purkkaa. Kaveri oli miettinyt, että hän polttaa sen. Niin ei mitään. Me käytiin hakemassa riihi kotiin 3 kormaa hirsiä
Ja mulla on täällä taas suunnitelma, miten mä sen tohon pystytän. Puretaan ensin entinen häkki pois, puut liiterin tonne navetan sisälle, missä ne on yleensäkin meillä talvella. Häkki on silloin tyhjänä. Ensin mä puran häkin pois, sit ajan puut ja sen jälkeen tulee uusi liiteri siihen siitä vanhasta 100-vuotiaasta riihestä, koska meillä on tässä tommosia yli 200-vuotiaita aittoja, vanha tupaa, niin mikä parasta, sehän käy tähän miljööseen 100-vuotias riihi. Ja se toimii puuliiterinä tai tavallaan puuhäkkinä, niin avot. Ja ei maksanut muuta kuin purkuvaiva. Torissa niitä myydään 500 € ja ylöspäin, niin taas tuli euroja plakkariin. Mutta vaatii toki omaa työtä, mutta mä en ole ikinä hinnoitellut omaa työtäni, jos mä teen se itselle. Minkä ihmeen takia niin pitäisi tehdä, että jos mä teen itselle, sille pitää olla joku hinta. No ei jumala, ei se näin mene. Niin. Näin se elämä rullaa. Mut sanoisin, että aika lämpimästi paistaa tuo toukokuun aurinko. Mitäs muuta? Niin, hiukset on taas kasvanut. Mulla on täällä jo semmonen ihan reilu ponihäntä. Tosin tuo tyttö leikkasi siltä pari senttiä pois, kun oli kuulemma 2 haarasia. Mitähän ne nekin on? No, mä tiedän, mutta semmosia oli, niin mä vähän niinku krokotilin kyydellä, että älä nyt hirveästi ota pois, kun just olin saanut kasvamaan. Niin no, on tää nyt jo ihan hyvällä mallilla. Tälleen 60-vuotiaaksi. Mut on tää huomenna, niin joo. Huomenna alkaa ruohonleikkuut sitten. Ja Stiika on siellä nappikunnossa. Ja sen kun huomenna aloittaa, niin viikon välein saa leikata. Mutta pakko on jo muutamia alueita leikata. Meilläkin sen verran on tuota viheraluetta, että kun sä hyppäät leikkurin selkään ja laitat leikkuupöydältä terät pyörimään, niin sen vähintään 3 tuntia saat istua siinä ja kurvailla. Mä epäilen, että nyt se on semmonen 3,5 tuntia, kun tää on ajettu. Sitten pitäisi lähteä käymään tilitoimistossa Kangasniemellä tuossa 40 kilsan päässä. Sitten pitäisi laittaa se alakerran rantamökin mökkipuoli kuntoon. Sitten mun pitäisi käydä tasoittamassa tuolla vähän uutta viheraluetta, mitä mä kaivelin kaivinkoneella tuossa keväällä. Sinne pitäisi vähän multaa viskellä, kerätä vähän kiviä pois. Ja mitäs muuta, jotain oli muutakin. Et ei tää tekeminen maalla lopu milloinkaan. Aina on jotakin. Tossahan mulla oli kaivinkoneessa semmonen homma, että se rupesi vuotaan keväällä öljyä. Mä että ei jumalauta, nyt on mennyt niinku kauhan lukituksen sylinteri paskaksi, eli siellä vuotaa tiivisteet. No ei mitään, tuo emännän velipoika tuli käymään viikko sitten, kun me tervattiin se vene, että päästään kalaan tuossa kohta puolinta kesällä. Sitten osan kanssa katsottiin vähän, että no ei hitsi, tää on vähän outoa, niin no mikä suuri kivi putosi mun sydämeltä, niin sieltähän löytyi vaan löystynyt letkun liitin. Semmonen panjoliite, että mä että ei jumaa, nyt mä pääsin helpolla. Ei tarvinnut sen kanssa enää ruveta enempää tappeleen. Tuolla on Anopi Fiatti, mikä on hylätty katastuksessa. Semmoisten vikojen takia, mitä vikoja ainakaan minä en löytänyt, vaikka mä oon koulutuksellani autoasentaja. Niin no pari sileitä rengasta, mutta ne ei vaikuttanut siihen katastukseen millään lailla, koska hän katasti sen talvella talvirenkaalla ja nyt on kysymys kesärenkasta, nyt oli sileitä. Niin on tää elämä, tää on mukavaa. Se pitää, ehkä mä just mietiskin, että mä laittaisin senkin nyt viikonlopun aikaan kuntoon ja käyttäisi leivalla täällä meillä, kun se käytiin hakemaan tuolta Varsinais-Suomesta. Niin jos sen laittaisi täällä leimaan, niin jos täällä olisi erilaiset ukot katastamassa. Koska tosiaan niin mä en löytänyt niitä vikoja, mitä siellä oli konttoria laitettu, niin sitä me ihmeteltiin kovasti. Ja se on todistettavasti 2 eri henkilöä kattonut mun lisäksi, että se ei ole vaan mun päätelmä,
Niin, että niitä vikoja ei ole olemassakaan siinä autossa, minkä takia se oli hylätty. Niin. No, jos täältä tulee leimalaakista, niin sitten lähtee vähän noottia Traficomille ja sieltä sitten saavat laittaa, tai no mäkin laitan toki sillekin konttorille sitten, että no minkälaisia miehiä teillä on siellä katastamassa, että miten tämä on mahdollista, jos esimerkiksi, no voin sanoa yhden syyn, että renkaiden pyörimissuunta on väärä. Mä rupesin vaihtamaan kesärenkaita, kun se oli talvirenkalla katastettu ja niissä oli se väärä pyörimissuunta, niin kesärenkaita rupesin vaihtamaan, mä kattelin se auton ympäri, että no hittolainen, tässä pyörii kaikki renkaat niin kuin nuoli osoittaa, eli oikeaan suuntaan, että mitä helvettiä. Niin, ja kutuin sitten mun emännän katsoa, että kato säkin, että nämä pyörii kaikki niin kuin pitääkin. Nuolet oikeaan suuntaan, niin sitten hylkypaperissa lukee, että pyörimissuunta väärä. Niin mä ajattelin, että no mitä helvettiä tää homma oikein on. Sitten mä kerroin samaa Masalle tulee emännän veli, että no semmonen tuli ja sitten se oli, että on niinku umpiot on sumeat. Mä vein Masan tonne Fiatille, että kato, että onko sun mielestä nuo umpiot. Ja sitten no ei oo milloinkaan ollut niinku sumeat. Että nuohan on niin kirkkaat kuin päivä. Niin. Mutta mä sanoin, että kun tuo Anoppi on tommonen 80 mummeli, niin tommosia on niinku helppo kusettaa. Se uusi katastus siellä 39 €, niin ei mitään, mummulta otetaan rahat pois. Tää on just paskamasta näissä, kun se on niin villiä se homma. Ja kuka sen tietää, että minkälaisia ihmisiä siellä on niin kuin ne katsastajat, että onko siellä oikeasti, niin kuin ennen vanha oli autoinsinööriä ja kaikkia tämmöisiä niin kuin oikeasti lukeneita ja auton tietäjiä ja tuntijoita. Mutta no se katsotaan nyt ihan kohta puoli, että miten käy. Niin se on. Mutta hienoa on, kun kesä on tulossa. Hyvää kesää kaikille.